pulpetti auki, olkaa hyvä, jakakaa sitä, mitä teidän sydämellä on. Ja meillä on tänään tällainen saara, että me saamme näiden ystävien kaikkien terveiset ja Jumalan sanan kuulla tänään tässä. Ja olkoon Herra teidän kanssanne. Mehän tosiaan olimme Unkarissa semmoinen vajaa 4,5 vuotta, ja nyt toukokuun lopulla tulimme Suomeen. Tuolla alakerrassa kerroimmekin vähän enemmän työstämme, ja nyt siellä pitäisi kohta jo näkyykin noita meidän kuvia meidän työstämme. Sano vähän jotain yleistä Euroopan juutalaisista. Juutalaiset ovat tänä päivänä ehkä yksi vähiten evankelioitu kansanryhmä Euroopassa. Unkarin juutalaiset ovat hyvin maallistuneita, he ovat hyvin assimiloituneet unkarilaisiin ja heitä on kääntynyt myös katolilaisuuteen. Osaksi varmasti antisemitismin pelosta. Välttämättä he eivät tiedä juuriaan tai he eivät halua niistä hirveästi puhua. Unkarissa on noin 100 000 juutalaista ja suurin osa heistä asuu Budapestissa. Unkarissa on ehkä yksi Euroopan suurimpia juutalaiskeskittymiä tällä hetkellä. Ennen lähtöämme silloin 2019 syksyllä, niin monet asiat olivat vielä etenkin minun kohdallani auki, muun muassa kannatus ja lähettävä seurakunta. Mutta me koimme, että meidän aikamme ja paikkamme on nyt Euroopassa. Ja yksi asia toisensa jälkeen järjestyi ja Jumala tunnustautui mukaan. Mutta se vaati niin kuin tyhjän päälle heittäytymistä ja luottamuksen laittamista Jumalaan. Kun mietin, mitä ajatuksia mielessä on tästä Unkarissa vietetystä ajasta, niin päällimmäisenä nousee kiitollisuus. Se on ollut hieno aika, opettavainen aika, hyvin kärsivällisyyttä kysyvä ajanjakso. Voi sanoa, että ajanjakso ei ole kuitenkaan ollut helppo. Muistatte koronan, Venäjän hyökkäyssodan, Ukrainaan. Myös kaikki nämä vaikuttivat meidän työhömme. Ja meillä ei ollut valmista, mihin mennä, vaan aloitimme työn ja tutustumisen alusta. Koemme, että työmme jää jollain tapaa kesken, ja edelleen sydämellämme on juutalaiset ja heidän auttamisensa. Nyt olemme vähän hankkineet tietoa Euroopan juutalaisista ja vähän kartoittaneet myös Unkarin kielitaitoa. Me saimme tutustua siellä paikallisiin juutalaisyhteisöihin, jotka ovat kovin erilaisia Israeliin verrattuna. Ja tulevina päivinä, jos Jumala johdattaa ja tarvetta on, niin voisimme olla lyhyitä jaksoja Euroopassa tai Israelissa. Mutta nyt meillä on alkanut tänä syksynä tämmöinen uudenlainen jakso, kun olemme Suomessa, ja Harrilla on ajatus pitää vähän sapattisyksyä. Katsotaan, kuinka se onnistuu. Poikkeuksia tuntuu olevan aika monta jo tullut. Itse olen aloittanut työt tuolla Vantaalla, olen pari viikkoa nyt ollut siellä töissä. Mutta haluamme kiittää seurakuntaa kaikesta taloudellisesta tuesta, kaikesta esirukouksista. Meidän on ollut todella turvallista olla Unkarissa, koska me tiedämme, että te olette olleet meidän takana. Ja erikoiskiitos Salem Israel -piirille. Me olemme lähes joka maanantai lähettäneet rukousaiheita ja kiitosaiheita, ja me tiedämme, että te olette rukoilleet meidän puolestamme. Sydämellinen kiitos siitä teille. Siunausta teille kaikille. Kiitoksia, Anita. Tästä on hyvä jatkaa, koska vaimo näin hyvin alusti tämän meidän terveiset. Me oltiin lähettien kanssa yhtenä lauantai-iltapäivänä ja iltana yhdellä mökillä, asuimme lähettien tapaaminen, ja siellä Ari sanoi minulle, että puhu tuosta aiheesta, mistä vähän tänään aloitit. Ja niinpä teen nyt sen tässä. Nimittäin puhun uskon lähetyksestä. Kuulit oikein, uskon lähetyksestä. Lähetyshistoria tuntee Jumalan miehiä ja naisia, jotka olivat uskon lähetyksen ihmisiä. Muun muassa Yrjö Müller, josta kerrotaan, että hän eli yli 90-vuotiaaksi. Ja 70 vuotta hän palveli Jumalaa. Hän perusti uskossa orpokoteja. Hän oli saksalainen, mutta hän asui sitten Englannissa. Ja kerrotaan, että yli 10 000 orpoa oli hänen kodeissaan.
Ja kerrotaan, että hänellä oli kunnia-asia olla pyytämättä rahaa keneltäkään ihmiseltä tai seurakunnalta. Ja kerrotaan, että kaikki heidän tarpeensa Jumala aina täytti loppuun saakka. Itselläni on hyvä historia siinä mielessä, että olen hyvässä seurassa. Ja olen toivonut monta kertaa, että seura tekisi kaltaisekseen. Nimittäin asuessani Pohjanmaalla tutustuin Sanfrid ja Anna-Liisa Mattssonin ja heidän luonnollissäätiöön ja heidän elämän tarinaansa. En tiedä, kuinka monet tunnette Anna-Liisa Mattsson, että olette kuulleet hänestä, niin käsi ylös. Muutamat. Ja kannattaa lukea hänen kirjansa, jos vaan löydätte sen divarista. Nimittäin Anna-Liisa Mattsson eli vielä minunkin niinä vuosina ja sain olla 2 vuotena hänen auton kuljettajansa. Ja niinpä hän kertoi näitä ihmeellisiä rukousvastauksia, joita hän oli kokenut ja saanut elämänsä aikana. Raamattu on täynnä esimerkkejä siitä, kuinka Jumala pitää huolen, kuinka hän on uskollinen ja Jumalaan voi luottaa. Jeesus sanoo, pitäkää usko Jumalaan. Usko siis ei ole mitään uskottelua tai pelkkää haaveilua, vaan uskon takana on aina elävä Jumala ja hänen sanansa silloin, kun se on oikea ja tervettä. Lisäksi meillä on annettu toimeksianto lähetystyössä. On monia eri tekijöitä, jotka haastavat meitä. Ja sen vuoksi on tärkeä asia, että ei vaan me lähetit olla kestäviä uskollisia, vaan että koko seurakunta on samankaltainen tästä täysillä mukana. Ja on iloinen siitä, että Saalim seurakunta on kyllä ollut tehtävänsä tasalla. Lähetyskäsky, menkää kaikkien maailmaan ja julistakaa evankeliumia kaikille luoduille. Tehtäväanto on edelleen voimakas ja selkeä. Herramme Jeesus antoi sen meille ja se löytyy kaikista evankeliumeista. Tähän tarvitaan uskoa ja silloin se muuttuu dynaamiseksi voimaksi, joka saa meidät liikkeelle ja tapahtuu ne asiat, mitkä Jumala on tarkoittanut tapahtuvaksi. Mitä usko on? Usko on lujo luottamus siihen, mitä toivotaan ja varmuus siitä, mikä ei näy. Uskon kautta me ymmärrämme, että maailma on tehty Jumalan sanalla niin, että se, mikä nähdään, ei ole syntynyt näkyvästä. Toisin sanoen, siis elävä usko on, sisältää näkymättömyyden. Ja tämä tekeekin tästä yhtälöstä hyvin haastavan, koska elävä usko on näkymätön. Kuitenkin samalla jokin sanoo meidän sisimmässämme, me näemme ja koemme sen asiat ajankohtaisiksi ja todellisiksi. Huomaa. Siis usko on näkymätön, mutta silti me koetaan sisäisessä maailmassamme, hengessämme, ne ajankohtaisena ja todellisena nämä asiat. Meissä itsessämme ei ole tätä uskoa. Se tulee ylhäältä Pyhän Hengen kautta meidän elämäämme. Ja siksi on tärkeää, että Pyhä Henki voisi täyttää meidät aina uudestaan ja uudestaan. Jumala lupaa sanassaan kastaa meidät Pyhällä Hengellä, heti kun uskollemme tulleet tai vähän myöhemmin. Ja että päivittäin saisimme täyttyä Jumalan Hengellä. Jumalan usko on sen kaltainen, että sehän tuli meidän elämämme silloin, kun me tulimme Jeesukseen uskoon. Eli otimme Jeesuksen sydämemme asumaan. Ja hän tuli ja Pyhä Henki tuli asumaan meidän sisimpäämme. Uskon lisäksi on tärkeä asia, että on rukousta. Olen iloinen siitä, että tämä salaisuus, mitä rukous on, avautui mulle jo nuorena uskovana, koska olin paljon ihmisten kanssa tekemisissä vähän minua vanhempia, jotka olivat rukoilevia ihmisiä. En voi sanoa olevani mikään rukoussankari, mutta tiedän, mitä rukous on. Ja arvostan suunnattomasti esirukoilijoita. Ja niinpä onkin, että hengellisten voittojen takana on aina rukoileva seurakunta. Tiedän sen, että tämä seurakunta on rukoileva seurakunta. Olen äärettömän kiitollinen, hyvät esirukoilijat, teille, tämän seurakunnan Israel-piirille ja kaikille teille uskollisille rukoilijoille, jotka ovat muistaneet meitäkin säännöllisesti. Mutta Raamattu on täynnä edelleen uskon sankareita. Hebraiskirje luku 11 on omistettu uskon sankareille pitkä luettelo Jumalan miehiä, Jumalan naisia,
jotka olivat uskon sankareita. Uskon isä Abraham, uskon kautta Abraham oli kuuliainen, ja hänet kutsuttiin lähtemään siihen maahan, jonka oli saava perinnöksi. Ja hän lähti tietämättä, mihin oli saapuva. Tämä on tämä uskon ja uskonlähetyksen ydin. Lähdemme liikkeelle tietämättä, mihin meidät johdetaan, mihin minä tai sinä olet saapuva. Rohkenen muuten arvioida, täällä on paljon teitä lähetti veteraaneja, pitkän linjan ihmisiä, Jumala teitä siunatkoon. Esimerkiksi Toimi Yrjölä lähtiessä Ebenezer laivalla ei varmasti tiennyt, ehkä tiesi meret, joiden kautta mennään sinne kohteeseen, mutta ei tiennyt, mitä edessä on. Lähti liikkeelle tietämättä, mihin oli saapuva. Oma lähetyskutsuni, uskallan sen paljastaa, on tämän kaltainen. Kun vuonna 1988 lähdin ensimmäisen aktioryhmän kanssa Israeliin, en tiennyt, mitä siitä avautuu. En tiennyt sitä, että Ben Gurionin kentällä Hannu Lahtinen, joka oli nuorisotyöstä vastuussa Korsossa, työtoverini, avasi ikkunan, Kalervo Syvännyn Kleinbussin oven, ikkunan alas, ojensi kirjasen heti lentokentällä. Ja samana iltana ensimmäinen kohtaamamme ystävä Genesaretin rannalla antoi elämänsä Jeesukselle. Siitä alkoi sarja siihen työhön, jonka myöhemmin sitten perheeni kanssa muutin. Urani alkoi siis juutalaistyössä Outreachista, tällaisesta nuorisotiimin lähdöstä liikkeelle ja perillä olo siellä Galileassa aluksi. Se tapahtui vuonna 1988. Tässä kaikessa toiminnassa, missä tiimien kanssa liikuttiin, en toiminut yksin, vaikka olin aika monta kertaa aloitteen tekijä. Eräskin veli, hyvä ystäväni tässä seurakunnassa, oli kanssani näiden vuosien aikana uskollisesti. Ja niinpä me saimme sydämelle käydä läpi kaikki Israelin kaupungit sieltä Eilatista, kirjat Smonaan saakka. Se kesti 3 vuotta, 60 Israelin kaupunkia. Ja kun tämä operaatio 3 kesänä tapahtui kuumimpaan aikaan, niin se oli aika vaativa operaatio. Siinä aikana jaettiin todella paljon Jumalan sanaa. Se oli aika, jolloin Neuvostoliitto hajosi. Ja yli 1 miljoona venäjää puhuvaa juutalaista tuli maahan. Erityisesti heidän keskellään oli avoimuutta. Ja me näimme Jumalan tunnustautuvan mukaan meidän todistuksemme niin, että monet antoi elämänsä Jeesukselle. Rukoiltiin syntisten ihmisten kanssa heidän puolestaan, heidän uskoon tulonsa puolesta. Sittemmin sain olla mukana työssä ja syntyi venäjänkielinen Evenissan seurakunta Jerusalemiin. Miksi lähdin tähän työhön mukaan? Miksi lähdin juutalaistyöhön? Se lähtö tapahtui vuonna 1990, kun perheeni kanssa lähdin Vantaalta. Ja tapahtui sillä tavalla, että kun minä olin haastanut nuoria lähtemään Israeliin näiden aktoryhmien kanssa. Mehän koulutimme heitä aina talvikaudet ja kesällä olimme siellä maassa. Niin voi sanoa, että oli pro davar koulutusta, kun me koulutimme heitä, opettelimme hebrealaisia lauluja ja avainlauseita ja rukouksia ja muita englanniksi ja hebreaksi ja jopa arabiaksi. Ja niinpä onkin, että kun minä haastoin muita, niin tuli sellainen yö, jolloin mut herätettiin. Ja tuli kysymys minulle, huomatkaa mä muita kaikkia varustin ja lähetin ja rohkasin. Tuli kysymys minulle, että lähdetkö sinä? Olin ollut jo vuosia saarnamiehen ja seurakunnan ainut työntekijä, melkein 300 hengen seurakunnassa yksin työntekijä. Kyllä mulla oli tieto, että mä lähden joskus tähän työhön, mutta en arvonnut, että se olisi tuo hetki tai tuo vuosi. Ja kun se on Herralle kyllä, niin tämä asia rekisteröitiin niin, että juuri täältä Saalemista siunattiin meidät matkaa vuonna 1990. Täytyy sanoa, kun lähdettiin Israeliin, nimittäin siihen liittyi monia mielenkiintoisia asioita. Me käytiin lähetyskurssi Lehijärvellä ja sitten kevät-talven aikana varustauduttiin matkaan. Sain lahjoituksena romaani uskovilta sellaiseen sopivasti sisään ajetun Opel Kadetin 15 vuotta ikää, mutta hyvässä kunnossa. Ähtärin ystäviltä. Ja sillä autolla lähdettiin. Minä lähdin yksin. Perhe tuli lentokoneella perässä.
vuonna 90 kesäkuussa. Yhtenä tiistai-iltana täällä oli lähtöjuhla ja meidät siunattiin matkaan pienen perheeni kanssa. Olimme 10 vuotta siellä maassa. Tuo aika, jonka siellä olimme, oli mielenkiintoista aikaa ja kehittävää aikaa, mutta emme tienneet, minne olimme saapuva oikeasti. Tiesimme kohteen, mutta emme sitä, mitä se pitäisi sisällään se elämä, mitä siellä oli. Tuon aikana tapahtui ulkoisia asioita, persialainen sota, 2 intifaadaa, Suomessa oli lama. Muistan tilanteen, kun silloinen seurakunnan johtaja otti yhteyttä ja sanoi näin, että nyt on lama Suomessa. Emme voi maksaa koko kannatusta kerralla, vaan maksamme nyt alkukuusta puolet ja loppukuusta toisen puolen. No se sopi hyvin meille. Oli monenlaisia tilanteita, mihinkä joutui varautumaan, mutta meistä pidettiin erittäin hyvää huolta. Koskaan ei kuitenkaan täysin rahat loppuneet tai näin. Kiitos Jumalalle. Ja saman aikaan seurakunta rukoili täällä tosi palavasti ja voimallisesti. Tämä sama toistui lähes samalla tavalla 30 vuotta myöhemmin, vuonna 2020, kun Anita, vaimoni kanssa lähdimme Unkariin. Jälleen kerron näystä, että olen ollut Israelissa ja mä koen, että Euroopan kentät on lähes koskemattomia tässä Israelin juutalaisessa työssä. Siellä on vähiten näistä sivistyskansoista, vähiten evankelioitu on Euroopan juutalaiset. Milloin minkin syyn tähden? Ja heidät on ohitettu. Ja niinpä me lähdimme täältä jälleen teidän siunaamana. Vuonna 2020, silloin tammikuun lopussa, siirryimme helmikuun alkuun tuonne Unkarin ja Budapestiin. Emme tienneet, mitä edessämme on. Tosin tiesimme hieman enemmän kuin ensimmäisellä kerralla, kun lähdimme Israeliin. Ja lähdin Israeliin. Edessä oli uusi kieli, uudet ihmiset, kokonaan toisenlainen juutalaisyhteisö, johon olin tottunut Israelissa. Aloitimme julistamaan juutalaistyön Fidan lähetteenä. Ja miksi juuri Unkari oli tämä kohde? Olin käynyt Unkarissa aikaisemmin ja ottanut selvää, minkä kaltainen kenttä tämä Unkari on, nimenomaan juutalaisväestön keskuudessa. Ja kävi ilmi, että siellä paikalliset seurakunnat eivät tehneet juutalaistyötä ainakaan systemaattisesti ja määrätietoisesti. Tosin täytyy sanoa, että kaikki muukin lähetystyö on hieman vieras jo useissa seurakunnissa Unkarissa ja keskittyy vain paikallistyöhön. Kuitenkin roomalaiskirja 1.16 sanoo, minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima ensin juutalaisille, sitten kaikille muille kansoille. Unkarissa asuu, kuten kuulitte, noin 100,000 juutalaista, ja se on yksi suurimpia juutalaiskeskittymiä koko Euroopassa. Tosi laiminlyöty ihmisryhmä tässä mielessä. Euroopan juutalaisia on kyllä lähestytty vuosisatojen aikana, mutta vihaan käsivarrella. Tutut käsitteet, heitä on surmattu, heitä on vainottu. Tutut käsitteet, Venäjän pogromit, Espanjan inkvisitiot tai toisen maailman holokausto on heille tuttua. Ja nyt tähän tarvitaan rakkauden evankeliumi, rakkauden kosketus, käden ojennus heidän puoleensa. Ja niinpä onkin, että Anitan kanssa olemme muun muassa käyneet holokaust-vanhuksia tervehtimässä Seredet Othonissa, joka on kotimme lähellä oleva noin 150 juutalaisvanhuksen koti. Nämä vanhukset kaikki ovat enemmän tai vähemmän joutuneet vainon kohteeksi ja nimenomaan toisen maailmansodan aikana. Kävimme siellä aika harvoin, ehkä 2-3 kertaa vuodessa, mukanamme villasukkia, Fatserin suklaata, sitten myöskin hyvää hengellistä luettavaa joskus. Ja oli liikuttavaa kuulla heidän selviytymistarinat. Samalla oli tilaisuus osoittaa heille Jumalan rakkautta ja kertoa jossain määrin siitä toivosta, mikä meillä on Jumalassa. Tykästyimme toisiemme, myös kodin johtajat toivottivat meidät aina uudestaan sinne tervetulleeksi. Unkarissa on tehty juutalaistyötä jo aikaisemmin ja työmme tapahtuikin yhteistyössä muiden juutalaislähettien kanssa. Oma kutsumukseni on julistaa evankeliumia eri keinoin. Täytyy uskossa kylvää, että voi myöskin
niittää, koska Jumalan sana ei tyhjänä palaja. Olemme todella kiitollisia teille, hyvät kuulijat, rakkaat, tukiamme kaikesta tuestamme. Ja me saamme nähdä erilaisia Jumalan tekoja myöskin tulevina päivinä. Kohtasimme Budapestin kaduilla olevia ihmisiä kodeissa, kodittomia kaduilla, kodeissa olevia yksinäisiä ihmisiä. Ja myöskin pidimme asiaa esillä Jumalan seurakunnassa, missä meillä oli meidän hengellinen kotimme. Muuta työlle tarvitaan jatkoa. Pyydänkin sulkeutua me pariskuntana rukouksiinne, mutta myöskin rukoillaan siellä asuvien ihmisten puolesta ja työtovereittemme puolesta. Me saimme sieltä muutamia työtovereita, jatkavat siellä työtä. Itse lähden käymään noin kuukauden kuluttua pastoreiden konferenssissa ja saan siellä myöskin esitellä tuota kirjaa, Jerusalemin kirjaa, joka on myöskin käännetty unkariksi. Ihan lyhyesti vielä lopuksi. Tämä seurakunta mielestäni tekee esimerkillisellä tavalla tässä modernissa ajassa lähetystyötä. Teillä on lähetysbudjetit, teillä on strategiat ja koulutussuunnitelmat, ja se kaikki on oikein. Tätä tarvitaan. Mutta sen lisäksi tarvitaan uskon lähetys. Tarvitaan Pyhän Hengen vuodatus, se jokin, joka synnyttää uuden elämän. Ja nämä yhdistettynä on se ideaali tilanne Saalemin jatkaa lähetystyötä. Toivon siunausta ja menestystä Saalemille. Rukoillaan Kaari yhdessä. Amen. Herra, kiitos siitä, että sinä tiedät nämä askeleet lähetystyöhön, joita yhtäältä Harri ja Anita on ottanut. Toisaalta tämän seurakunnan keskellä on jo 100 vuoden ajan oikeastaan otettu jatkuvasti. Ja toisaalta se, mitä meidän edelleen tarvitsee ottaa. Kiitos Jeesus siitä, että sinä annat niitä askeleita. Sinä annat sitä uskoa, josta Harri puhui, että meillä on se uskon lähetys. Me lähdemme liikkeelle tietämättä vielä, minne oikeastaan me joudumme tai mikä on se täsmällinen tehtävämme. Myös sitä me tarvitsemme. Siksi me haluamme, Herra, olla siunaamassa ja kysymässä ja puhumassa, julistamassa tämän seurakunnan keskelle sitä, että mikä on se, mihin sinut on kutsuttu. Mikä on se asia tai se paikka tai tehtävä, johon sinut on kutsuttu ottamaan se uskon askel, antamaan ne omat leiviskät ja kädet Jumalalle. Halleluja. Herra, kiitos siitä, että tämä Saalme-seurakunta on lähetysseurakunta ollut nämä vuosikymmenet ja jopa vuosisadan. Herra, kiitos läheteistä, jotka ovat täältä lähteneet ja ovat tänne palanneet, jotkut ovat jopa saaneet kirkkauden kutsun kesken työkautensa jossain vaiheessa. Herra, kiitos siitä, että uskollisia työntekijöitä Herra on ollut ja on tälläkin hetkellä. Me rukoillaan tulevien työntekijöiden ja lähettien puolesta. Herra, herätä kokonainen sukupolvi lähetystyölle ja Jumalan valtakunnan työlle. Viemärä evankeliumin tuli soihtua, Herra, kansojen keskelle, myöskin tämän Suomen kansan keskelle, jotka täällä olemme. Kiitos, Herra, siitä, että haluat siunata myöskin, Herra, eri kansoja. Kiitos, Herra, että siunaat seimiläisiä kansoja Lähi-idässä, joten keskellä myöskin täällä tehdään työtä. Mukaan luettuna myöskin juutalainen kansa, joka siellä on Israelissa ja hajaantuneena eri puolille maapalloa myöskin Euroopan eri maihin. Herra, me siunamme samalla Israelia ja rukoilemme rauhaa sinne. Herra, näet syyt, mitkä siihen on johtaneet, mutta Herra, anna rauhasi tulla siihen maahan. Te ihmeiden sarja, me uskomme, että tämä uskon lähetys myöskin ulottuu tällä tavalla, että me saamme rukoilla, Herra, sinun tahtosi tapahtumista maan päällä, niin kuin se tapahtuu taivaassa. Ja siunaamaan isä poikasi Jeesuksen nimessä. Herra, me tuomme sinun eteesi myös ne rukouspyynnöt, joita tänne on tälläkin kertaa runsaasti jätetty. Ja niin kuin tänne on jätetty näitä runsaasti, niin me tiedämme, että meillä on rukouspyyntöjä runsaasti Jumalan eteen. Ja Herra, me siunaamme toinen toisiamme ja toinen toistemme rukousaiheita ja niitä tilanteita, joiden keskellä me olemme. Niitä iloja, niitä kipuja, niitä taakkoja, niitä taisteluja, joiden keskellä kukin me käymme. Ja tuomme nämä rukouspyynnöt myöskin, niin kuin tässä erään pojan puolesta, joka käyttää huumeita, ja hän on juuri vapautunut vankilasta ja taas on jatkanut huumeiden käyttöä. Tai tämä toinen, äidillä on viime vuosina alkoi
alkoholisointi lähtenyt käsistä. Se aiheuttaa monenlaista surua ja ristiriitaa ihmissuhteisiin. Jeesus, paranna maksatoiminta, poista diabetes ja näin edelleen. Täällä on sairauksien, täällä on työpaikkojen, ihmissuhteiden ja monien muiden asioiden edestä rukouspyyntöjä. Herra, me tuomme sinun eteesi nämä rukouspyynnöt ja toinen toisemme asiat, niin kuin samalla tavalla tuomme juuri tässä rukoilun, niin kuin Harri rukoili Israelin ja kansan tilanteen puolesta. Rauha tulkoon, Jeesuksen nimessä me pyydämme. Ja me pyydämme sitä samaa myöskin Ukrainaan, Ukrainan tilanteen puolesta. Jeesuksen nimessä rauha tulkoon. Me pyydämme sitä, koska Raamattu opettaa rukoilemaan rauhan puolesta myöskin. Jotkut näkevät sodalle oman aikansa. Me pyydämme, että on rauhan aika. Se on Jeesuksen nimessä meidän rukouksemme. Aamen.